kerro ihan lyhyesti tavallaan se, että minkä tyyppiset asiat nytten, kun oot koulutuksia vetänyt erilaisia, niin mitkä on ne jutut, joista sä itse koet, että on ollut kaikista eniten hyötyä? No tietysti mä tykkään käyttää seidättiä ihan ensinnäkin tavallaan sen koulutuksen rakenteen hahmotteluun. Eli oli kyseessä sitten tunnin mittainen puheenvuoro tai koko päivän mittainen koulutus, niin mä tykkään tehdä niin, että mä jäsentelen siihen suunnittelunäkymään sen koko koulutuksen. Eli jos siinä on vaikka neljä osiota, niin sitten mä rakennan ne silleen, että jokainen osio on tavallaan oma sarakkeensa. Kyllä. Mä käytän sitä ihan sellaiseen tavallaan konseptitason suunnitteluun, ennen kuin mä rupean varsinaisesti edes niin kuin tekemään mitään tarkempia kalvoja tai miettiin, että mitä mihinkin osioon tulee, niin semmoiseen ylätason hahmotteluun. Se on mun mielestä hyvä. Toi on tosi mielenkiintoinen, koska se on mekin ollaan huomattu se, että nyt kun me ollaan suunniteltu asiakkaille paljon materiaaleja, totta kai omia myös. Joo. Niin se matriisimainen rakenne auttaa ihan tärkein paljon siinä niin kuin sen niin kuin materiaalin, siis sen niin kuin tapaamisen vaikka konseptin suunnittelussa. Se on vähän niin kuin post-it-lapuilla leikkimistä, että sä pystyt niin kuin tosi nopeasti kaksulotteisesti jäsentämään, että okei, tosta ja tosta noin. Niin se jäsentyy päähän. Mulle ainakin se auttaa ihan hirveän paljon. Joo, ja sitten kun kokemus tulee, niin tavallaan oppii semmoista niin kuin ajan, että sä näet niin kuin tavallaan siitä rakenteesta jo sen niin kuin ajallisen keston, että kyllä. Et esimerkiksi mulla on tämmöisiä heuristiikkoja, että tavallaan yhden sisältökalvon läpikäynti on 5 minuuttia, jos se on vaan se, että mä presentoin sen asian. Ja sitten jos siitä keskustellaan, niin sit se on 10 minuuttia. Ja tavallaan, sitten sä pystyt näkemään aika hyvin, että paljonko tämä nyt vie aikaa kokonaisuudessaan, niin kuin tämän kokoinen setti. Että pystyy sitä aikamäärääkin hahmottamaan sitä kautta. Niin tämä on tavallaan se, miten mä niin kuin hyödynnän jo aika alkuvaiheessa sitä hommaa. Ja mä teen myös silleen, että kun mulla on joku puheenvuoro tai koulutus tiedossa vaikka nyt kuukauden päästä, niin mulla on se seidätti siellä jo olemassa. Ja jos mulla tulee joku lenkillä tai kahvia juodessa tässä mieleen joku idea, niin mä käyn niin kuin latomassa sinne tavallaan muistiinpanoiksi oikeaan kohtaan, niin semmoisia niin kuin pseudoslaideja, jotka mä sitten myöhemmin niin kuin muunan oikeaksi sisällöksi. Mä käytän tavallaan sitä semmoisena niin kuin muistiinpanotyökaluna myöskin. Kyllä. Miten sitten, jos ajattelee, niin toi on se niin kuin koulutukseen tai luentoon tai tilaisuuteen valmistautumisvaihe, niin mitä sitten tapahtuu käytännössä, miten sä vedät tavallaan sitten siinä, niin kuin, onko sä tiettyjä juttuja ennen tapaamista vielä siinä vähän ennen tai sitten tavallaan ja sitten siinä niin kuin esiintymis- tai koulutustilanteessa? Joo, no sitten tavallaan tulee se tarkempi niin kuin sisällön ja esitys tekniikan suunnittelu, että aika paljonhan mulla on sitä, että mä hyödynnän aiempia materiaaleja, koska mulla on samantyyppisiä koulutuksia, samantyyppisiä valmennuksia, luentoja, mitä ikinä, niin mä saatan joko kopioida sen koko edellisen esityksen ja muokata sit sen pohjalta uuden, tai sitten mä vähintäänkin niin kuin hyödynnän niin kuin valmiita slaideja aiemmista, että mä niin kuin koostan sisältöä, ja sitten jos on semmoinen sisältö, mistä mulla ei ole valmista materiaalia, niin sitten mä tietysti luon sen ja hyödynnän näitä Seidätin kanssa yhteistyössä tehtyjä temploja. Että on niinku fiksun näköiset slaidipohjat, niin ei tarvii lähteä niinku kylmiltään sit sitä visuaalista ilmettä suunnittelemaan. Niin miten sitten sen koulutuksen jälkeen, niin kuinka... Mikä sulla on käytäntö, miten sä jaat tavallaan sen materiaalin tai kuinka usein sä jaat materiaalia osallistujille? Aika usein, etenkin jos vaikka tehdään jollekin firmalle joku koulutus, niin se on odotuksena, että se materiaali jää heidän käyttöönsä
mä yleensä laitan sekä sen seidät linkin, mikä on tavallaan pidempiaikaisesti käytössä, ja sitten mä laitan sen PDF-linkin, joka on 14 päivää voimassa, että sen voi sitten ladata nopsaan itselleen tai jonnekin. Monethan laittaa sitten vaikka johonkin intranettiin ne saataville. Et tavallaan silleen on yleensä tehnyt. Kyllä. Ja se on tavallaan ihan hauska, sitten sit tulee niitä kommentteja myöskin, että tämä onkin kiva formaatti. Et mä nyt esimerkiksi yhdessä konsultointiprojektissa, missä mä oon niin kuin konsulttina tai advisorina mukana neuvomassa yhden yrityksen johtoa, niin mä käytän seidattia siinäkin tavallaan semmoisena niin kuin aineiston hallintamateriaalina, että mä tavallaan koostan sitä projektia sinne. Vähän saman tyyliin kuin jossain Trellossa voisi käyttää. Niin mulla on tavallaan se mun työ, workflow siellä niin kuin seidatissa, ja mä lisään sinne materiaalia, niin tavallaan se on hauska. Mä ikään kuin raportoin sen kautta tätä konsulttityötä. Se on niin kuin hauskaa. Ootko sä missään vaiheessa miettinyt noita niin kuin sähköistä allekirjoitusta? Teekö sä tarjouksia seidatissa ollenkaan? Miten sä en tee tarjoukset? Suullisesti tai sähköpostilla. Joo. Mulla on tavallaan vähän tämmönen vinoutunut myyntiprosessi, että mä en pidä ollenkaan myyntitapaamisia. Mä oon silleen niin kuin huono seidät mies tavallaan, niin kuin, vaikka mä koulutan seidätillä, mutta kyllä. Mulla on tämmönen myyntimalli, että mä en pidä myyntitapaamisia. Mä pidän niitä ihan yhden tekevinä. Että mä teen tavallaan niin vahvaa niin kuin sisältömarkkinointia ja henkilöbrändäystä, että silloin kun muhun ollaan yhteydessä, niin se henkilö on jo valmis ostamaan, ja käytännössä kysymys on vaan se, että paljon tämä maksaa. Kyllä. No, sillähän se on helppo laittaa vaan se hinta menemään. Ajat sä sen datan sitten sinne CRM:ään? No, kyllä mä diilit laitan, joo. Toteutuneet kaupat. Joo. Koska sitten pystyy träkkään sitä, että mitä kautta se niinku kontakti on alun perin tullut. Että onko se vaikka ladannut jonkun mun oppaan vai onko se pölähtänyt nettisivuille vai onko se googlannut jotain asiaa ja niin edelleen. Joo, koska tuossa on myös semmoinen, että tuon Zapier-integraation avulla, niin esimerkiksi sen voisi tehdä sillä tavalla, että kun sä siirrät diilin tarjottu vaiheeseen, hupparissa, niin se automaattisesti generoi, jos sä kirjaat sinne huppariin vaan tietyllä tavalla sen hinnan ja mitä sä myyt, niin se automaattisesti generoi vaikka 3-sivuisen tarjouksen sulle, jossa on kansisivu, vakiosivu, sitten on kuvattuna toisella sivulla vaikka se tarjoussisältö ja sitten vaikka maksuehot ja yleiset ehdot 3:lla sivulla, sun yhteystiedot. Niin tuommoisen helpon tarjouksen tekeminen esimerkiksi sillä Zapier-integraation avulla, se on täysin automatisoitavissa, jolloin sulle sen tekeminen on ihan yhtä helppoa kuin sä teet sen tälläkin hetkellä käytännössä. Ei tule lisävaiheita, mutta kyllä. Saat samalla niin kuin paljon tyylikkäämmän materiaali, joka on helppo toimittaa asiakkaalle. Joo, toi on ihan hyvä. Ehkä se mun haaste on tossa, että kun mulla ei ole tavallaan hirveästi mitään vakiomuotoista palvelua, tai on mulla mun avoimet kurssit, mutta niihin on ihan ilmoittautumislomake. Kyllä. Et tavallaan se hoitaa sen, mutta sitten kun mä teen vähän jotain konsultointihommaa tai räätälöidympää, niin tavallaan käytännössä on aina täysin räätälöity se juttu. Että sitten tavallaan se pitäisi sit aina niinku naputella sinne seidattiinkin tavallaan puhtaalta pöydältä se tarjouksen sisältö. Et mä oon niin jotenkin niin laiska, että mä saatan vaan niin kuin puhelimessa keskustella sen sisällön ja sitten mä laitan tarjouksen sähköpostilla. Et tarjoan niin kuin keskustellusti niin tätä kokonaisuutta hintaan 10 000 euroa. Ja sitten asiakas vaan kuittaa sähköpostilla, että tämä on ok. Kyllä. Mutta tavallaan ton jutun, sä pystyt sen niin kuin vapaamuotoisen jutun, niin sä pystyt justiinsa laittamaan tavallaan sinne CRM:ään. Vaikka sinne tehdään joku description-kenttä, johon sä kuvaat sen niin kuin vapaamuotoisesti, että tämmöinen juttu se on. Ja sitten se siitä niin kuin automaattisesti läväyttää sen tarjouksen pihalle. Kyllä. Joo, varmasti tuon voisi tehdä paljon fiksummin. En mä sitä sano. Ostokokemus seuraavalle tasolle.
sitten siihen vielä nappi, että allekirjoita tästä. Tämmöisiä ajatuksia itsellä. Ja tuota, onko jotain sellaista, mitä sä toivoisit, että pitäisi nyt nopeasti kehittää? Sekin on tavallaan niin semmoisia pyyhkeitä tyyppinen lähestymiskulma. Että tämän kun olisi toisin, niin olisi elämä vielä paljon mukavampaa. Mikähän se olisi? Ai. En mä tiedä, mä oon kyllä aika tyytyväinen, tai sanotaan näin, että mä oon aika niin kuin adaptoitunut toimimaan Seidetin kanssa. Mä oon ehkä enemmän sit sopeuttanut omaa toimintaani siihen, mitä järjestelmä mahdollistaa. Kyllä. Se on mulle niin jo niin kuin osa arkea, että mä en ehkä osaa enää nähdä tavallaan sitä, että mitä mä sit kaipaisin tai mistä voisi olla, olla hyötyä. Appin sisäistä analytiikkaa me tullaan viemään aika paljon eteenpäin tässä koko ajan, ja sitten toinen, mitä me lähdetään nyt kehittämään, niin on tavallaan toi niin kuin editoripuoli, että kaikkia kuvakroppauksia ja tämän tyyppisiä juttuja tulee nyt tulevaisuudessa. Niin. Plus sitten tavallaan niin kuin elementtianimaatiot, eli tavallaan vaiheistettuna pystyt samalle sivulle tuomaan vaiheittain sitä sisältöä, niin kaikkien tämän tyyppisten asioiden tekeminen, ne on tavallaan meidän ihan seuraavat asiat, jotka on tällä hetkellä työn alla. Joo, kuulostaa hyvältä. Kyllä. Mutta hei, mä päästän sut Turkuuseen jatkamaan tuota pusineksiä. Kiitos, mä koitan täällä edistellä asioita. Hauskaa päivän jatkoa. Kuin myös, kiitoksia tästä. Palaillaan. Moi. Palataan. Moi.